Vapaa-ajan kanava, terve taas. Tänään meillä on Sonin RX100 M4. Miltäs vehjet tuntuu kädessä? Kyllä näin niin pitkän kaavan kautta, jos käydään pikkusen läpi kuvaajan näkökulmasta, niin Sony on tuonut markkinoille pari todella loistavaa tuotetta. Ja mulla on tässä kädessä tämmönen todella kompakti pieni kamera, RX100 M4-versio. Näitä on tullut useampia versioita markkinoille, nämä on ollut erittäin suosittuja. Ja jos muutamia asioita haluaisi tästä kamerasta nostaa, niin tietysti tämä kompakti koko. Se on niin kuin pokkareissa aina hyvä tämmöiseen käyttöön. No toinen on se, että lähtökohtaisesti järjestään, niin Sonylla on erittäin hyvä optiikka. Ne on erittäin valovoimaisia. Tämä lähtee valovoimasta 1,8. Eli sillä pystyy kuvaamaan hyvin hämärässä. Kansanomaisesti sanottuna se rakeisuus kuvassa ja videoissa on huomattavasti matalampaa. No muuten tästä kamerasta voidaan sanoa sen verran, että tässä on taittuva takakansi. Zoomi on erittäin hyvin rakennettu. Säätökiekot on hyvin käsillä. Ne on jämäkät, ne on napakat. Menulogiikka on semmoinen opittava asia. Itse on päässyt siihen kohtuullisen hyvin sisälle. Materiaali on hyvää. Nyt vahingonomaisesti kuvaajan kanava on myöskin testannut tämän laitteen tiputtamista. Eli tämä tipahti noin 1,5 metristä kuvauskeikalla. Tuli kulmanen alas siitä huolimatta optinen etsin, joka löytyy kameran kulmasta. Toimii edelleen. Linssit, objektiivit toimivat edelleen. Et myöskin jonkin verran kestää iskua, vaikka eihän näitä tavaroita tietenkään koskaan tiputettavaksi ole tehty. Yksi asia, mikä on huomioitavaa tässä kamerassa, niin kannattaa katsoa nämä korttimerkinnät, eli SD-XC-kortit. Ja välttämättä ne vanhat kortit eivät toimi, koska tämän kameran yksi merkittävimmistä ominaisuuksista on 4K-kuvaus. Mites Petri, Sony näyttää pieneen kompaktikamerat niin ihan uudelle tasolle, niin tämähän voisi olla hyvä jollekin matkaajalle, ehkä ihmiselle, joka haluaa vähän parempaa, mutta ihan järkkäriä vai aivan oikein. Siis 2470 polttoväli on mun mielestä erittäin käyttökelpoinen tälle kennolle. Ja jälki on skarppia, se on tarkkaa, tämä reagoi hyvin niin kuin äärivaloisiin tilanteisiin. Tämä on niin kuin nimenomaan matkakäyttöä. Mutta nyt myöskin maailmalla ammattikuvaajat käyttää tätä lisäkamerana, aputuotantokamerana, pikkuhaastatteluissa ja muissa. Se, missä tämä nostaa päätään, on street photography, eli katukuvaus. Mites yleensähän näissä on ollut heikkous suljin ajan tämmönen lag, tämmönen viive? Joo, pitää paikkaa. Eli miten onko Sonylla tähän tarjota uutta? Mennään huimasti eteenpäin, erittäin nopea. Kun sä laitat tämän kameran päälle, me voidaan tehdä tässä testi, jos me saadaan näkymiin tänne kameraan. Kuten näette, täällä on nyt arvona, iso arvot on sen verran suuret, että kuva on täysin valkea. Tämä on niin kuin pimeeseen huoneeseen tai pimeeseen ajankohtaan arvoilla nyt. Joo, ja me voidaan nyt ensimmäisenä lähteä sitten katsomaan täältä näin, että mitä tässä niin kuin lähtisi tekemään. Me todetaan täältä, että meillä on iso arvo 1250, tiputetaan sitä roimasti alaspäin. Näette, että rupeaa pikkuhiljaa pikseliä syntymään, rupeaa kuvaa syntymään, mutta ei auta vielä. Tässä on myös tämä zebra-toiminta, eli se ilmeisesti näyttää sitten, mikä on niin kuin ylipalannutta. No kuvaajien helpottavia toimintoja nimenomaan on tämmöinen, että se näyttää, että se on palaamassa sulla puhki, että asetukset ei ole kohdilla. Ja tämähän tietysti johtuu siitä, että tässä on erittäin hyvä automatiikka, jolloin tätä tilannetta ei olisi tavalliselle kuvaajalle. Joo. Mutta kun esimerkiksi minä kuvaan kaikki manuaaliasetuksilla ja olen tottunut sitä käyttämään, niin silloin vaan lähdetään seuraavaksi kiristämään suljin aikaa. Te näette, että toi zebra tuolta rupeaa katoamaan. Ja kun toteat, että nyt ollaan paikalla, zebrat on kadonnut, meillä on nätti sininen taivas, aurinkoinen päivä, siniset valot, värit toistuu sieltä, kaikki on niinku paikallaan. Ja ei siinä mitään sen jälkeen, vaan me painetaan suljinta ja meillä on kuva siellä. Ja tää nyt tuli tonne Ja nyt tämä esimerkkinä tästä näin, kun puhuin tästä kuvista, niin jos mä käännyt sille täydellisen valon ja otan tuosta kuvan, niin näette niin mainiosti sen, että tuo kuva tuossa, niin väripiirto, se reagoi tuohon pieneen vaihteluun. Eli toimii myöskin näin. Siinä yksi esimerkki kuvaustilanteessa, jossa otetaan 16 kuvaa sekunnissa. Kamera on järjettömän nopea. Ja tämä on yksi asia, mikä mahdollistaa näiden peilittömien kameroiden markkinoille tulo. Näissä on ominaisuuksia, jotka vanhan suljinkamera on ollut toistaiseksi niillä tavoittamattomissa. No mitäs nämä makro-ominaisuudet? Näissähän yleensä vissiin aika kohtalaisen kivat nämä. Kyllä. Erittäin kivat ja niin kuin tässä nähtiin, niin täysin terävää
kuvaa syntyi äsken kukasta ja tota, meniläisestä. Ja tässä on myöskin automaatti makrotoiminto, eli se tarkentaa lähelle todella hyvin. Ja tota, näissä tilanteissa justiin esimerkiksi tämä Super Slow Motion -toiminto, eli otat äärettömän hienoa hidastuskuvaa lentävästä hyönteisestä perhosesta muusta, niin toimii. Se on oikeastaan se kuva, minkä sä näet, niin mitä sä saat. Ja se on semmonen iso, mun mielestä hyvä juttu verrattuna näihin peilillisiin järkkäreihin. Toki tykkään peilillisistä järkkäreistä ja kuvaan itsekin niillä. Mutta tää peilittömyys, kyllä mä näkisin, että tää on tulevaisuutta. Tässä mä olin kattavan, että tässä on Wi-Fi. Wi-Fi-yhteys, eli pystyy tätä ilmeisesti omalla kännykällä pystyy ohjaamaan. Joo, tää löytyy Sonylta ohjelmista, että sä pystyt käyttämään, sä pystyt painamaan äänityksiä päälle, sä pystyt ottamaan still-kuvaa ja tuota, säätämään sitä kameraa. Eli tämän takia niin kuin tuotanto-apukamerana, haastattelun apukamerana, niin ohjaaminen älypuhelimesta, sovellus sieltä sinne ja onnistuu suoraan samaten. Voit siirtää kuvat sieltä suoraan älypuhelimen lähettää eteenpäin. Eli kun sosiaalinen media tulee nopeasti tällä hetkellä, niin kamerat rupeaa useammin tukemaan. Niin. Ja ensi kerralla sitten Sonylta tuos jotain uutta. Joo, itse asiassa mehän hankittiin Sonylta ihan kärkeen, kun näitä rupesi saamaan, kaksi kappaletta näitä 600 kameroita, joista toinen on RX10 versio 2, ja se on meillä testissä ihan pian. Siinä pidemmät polttovälit, pikkusen enemmän tarjolla ammattiominaisuuksia, mutta siikataan sitä. Sony tulee erittäin mielenkiintoisesti markkinoille ja hyvällä tavalla. Kyllä, hienoa.